Huomenta. Janne voi jatkaa. Tänään mennään Praha. Pojat oli sitä mieltä, että sen kun voi chippastaa sinne keskustaan ja sitten vaan ruvetaan filmailemaan. Niin mä en ollut ihan niin vakuuttunut tästä hommasta ja googletin pikkasen tämmöstä bussin parkkeerasta Prahaan. Siellä on vaan punaiset valot. Don't drive your bus into the center of the Praha. It will total chaos will follow because you have to back out. Pakittaa pois siltä. No Mikidi Mikkonen se taas eddailee. Mä ettää aina. Sä ettäät aina. Tää on niinku ihan loputon suo. Täällä ollaan ottamassa promootiovalokuvia. Mulla oli aiemmin ylinopeus. Eikö ole ylinopeus? On. Nyt ei ole ennen. Äsken oli. Ai nää huhuhuttelutkin kuulu. Oi Mikko, niin sä teet musta koko kansakunnan pellin. Mitäs Miska on meiltä? Janne sanoi, että kuvataankin tässä tsekin. Tässä, ettei mennäkään Prahan keskustaan nyt aamulla, vaan kuvataan näyttelyä tässä. Onko se hyvä idea? Ainakin vähemmän äänitaa. Jos Janne on niin sen funtsinut, niin pakko on hyvä. Onko siinä hyvän näköistä kuvaa? Hyvä. Mitä me tehdään täällä? En tiedä, pyöri ympyrää, en löytänyt mitään. Jannella on joku oma kuvauspaikka, niin kuvataan sitten tässä jossain rahan lähettyä. Hyvä keli tuli, että ihan sinänsä kiva kohtaus varmaan saadaan. Tää on tämmönen pysäköintikohtaus. Täällä perse paljaana ja Tupsu yrittää näytellä sen kassille. Sille ei kestä pokka. Paljaana vaan selvinnyt käessä. En tiedä se kun käveli. Mut me ollaan tosi tällaisella. Janne näyttää tosi armeija äijältä täällä näin. This is a sick racist movie. Ollaanko valmiit vetää? Onko käytti sitä? Ootellaan sitä valoa. No tossa saattaa tulla pienkata alku. Nyt saattaa tulla kohta. Noniin. Tosi paha tää valotilanne, koko ajan pumppaa nää pilvet, me ollaan tässä jo pääskään. Sitten täällä tuulee niin paljon, että meidän pitää olla koko ajan tän köntin takana, kun täällä humisee. Kuunnelkaa. Varmaan viuttuu aika hyvin tän kameran mikki. Mikä? Nyt on karvaturi, niin lämmin. Aina kun on pilvi, niin se on tommonen helvetin paksu juttu. Sitten kun on avointa, niin ei oo mitään. Niin se pumppaa niinku maksimaksesta. Tuommoisen kakkuossa on loppureissussa. Trust me. Näytähän mi. Ei oo oikein. Nyt ei oo hirveesti porukkaa täällä. On vähän tämmönen pulaajan meininki. Hommat nipussa tän näyttelyt tästä lokaatiosta. Laitettu kuosiin. Ainut harmi vaan on se, että oli aika nihkeetä. No mitä sanoo kakku? Joo, vähän keli pumppas, niin oli sellainen hääräysmeininki ja meillä ei oikein näyttely mennyt. Vähän flow niinku jengin kesken oli vähän nihkeä, mutta kyllä tästä pumpataan vielä uuteen nousuun. Vai mitä sanoo Janne? Mä sanoin, että... No, Jannen kommentit on siinä. Katsellaan, laita kopu ilmaa. Sain minä sen.
Tee uusiksi. Nahistaa ihan hulluna, kopussa oli jotakin, että se ei niinku tasaa ja sitten piti vetää tupee vetää. Pellolle polkee hienoa tota. Tällä tää veti kato kaikki nämä mullat tohon noin. Huh. Yes! Näyttelykuvaukset on kasassa, homma jatkuu täällä näin posin kautta. Edetään ja tota, nyt ruvetaan miettimään mistä saa ruokaa. Jannekin näyttäis tulee kokeista. Kyllä Janne tulee sieltä. Living my dream. Ja sitten siihen kakuun pää. Ei jumala. Oaukko. Ku silikkiä. Aukee paikat. Tiet täällä. Kuunnelkaa. Tässä on helppo leikatakin vauhissa. Sormet hakkaa näppäimistä ja hiiri ei pysy paikallaan, kun se vaan liukuu ja pomppii ja tärisee ja trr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 
käyttäjäänsä. Ketkä vaan pottunut kivenäisvesiteikkiin perokkaan. No vähän ajattelin. Se oli nimittäin sekunti, kun se liittoisit tahtetti sinne. Ja sitten täällä on hiirimatto märkänä täällä. Sekunti! Se tuli aika hyvällä painella. Vedin tämän toiseen vissyyn, mitä ostin Saksanmaalta. Ei tullut noin kovalla paineella. Mutta tämä vissy, niin... Hello Ray, ollaan täällä MOL-nimisellä huoltoasemalla tuossa noin 50 kilsaa Brunosta, ei ehkä niinkään paljon tsekeissä. Ja meillä olisi tarkoitus kuvata siellä pari kaupunkikohtausta, missä ajetaan pyörillä sille nätisti. Ja nyt nukutaan täällä rekkaparkissa, koska nämä on ihan hyviä juttuja, mestoja, kivoja. Ja sitten siitä lähdetään Bratislavaa ja siellä tulee patska ihan hullu meininkiä. Ja siinä suunnataan huomenna illasta, eli Slovakian puolelle. Eli sitten tsekit on taputeltu, tää päivä oli nyt tällainen. Ja päätetään tää tähän. Kiitos ihanat, pistäkää peukkuja, kommentteja, vaikka mitä muuta. Pusi pusi, hali hali ja pau.